lintukoirien risteytyksiä. Aika suosittua nykyään, että on erilaisten lintukoirarotujen ja siperianhaskien risteytyksiä sitten. Ja ne on niitä, mitkä on tänä päivänä niin kuin nopeimpia näissä kilpailuissa järjestää yleensä. No joo, ne on semmoset risteytykset. Niissä kriteereinä, kun tietysti puhdasrotuisilla koirilla on niin kuin nyt nämä siperianhaskit esimerkiksi, niin näillä tietysti on olemassa rotumääritelmä, joka sanelee sen, että minkä kokoisia niiden pitää olla ja silleen myös siitä ulkomuodosta jonkun verran, että miltä niiden pitää suunnilleen näyttää ja vähän luonteestakin. Ja sitten niillä saattaa olla erilaisia Kennelliitto, kun antaa semmoisia jalostusta ohjaavia ohjeita ja sääntöjä ja määräyksiä, niin sitten tietysti niillä on paljon enemmän niitä jalostuskriteereitä kuin sitten taas sellaisilla sekarotuisilla koirilla, joilla se ainoa kriteeri on se, että ne on nopeita ja hyviä vetämään. Joo. Niin tietysti sen tähden se on jos haluaa menestyä näissä kilpailuissa oikein siellä kovimmassa kärjessä, niin yleensä sitten semmoset ottaa näitä risteytyskoiria ja ajaa niillä, koska niissä voi keskittyä vaan siihen suoritukseen ja sen pohjalta jalostamiseen. Siellä on nyt niitä just tuolla, ne tulee maaliin, niin ne on just niitä. Juu, niissä on niinku nuo 2 viimeisiä, niin näyttää melkein, että voivat ollakin ihan Saksan seisojia, mutta sitten ne kärjessä olleet, niin ne oli semmosia, näytti just siltä, että ne on varmaan haskin ja lintukoirien risteytyksiä. Yritetään saada parhaat ominaisuudet. Kyllä, juuri näin. Joo. Nämä on taas siperianhaskeja tässä. Ja tässä on nyt